Mukava tuota tässä iltapäivän ratoksi lukea vähän iltasanomia. No, mitä? Oho! Vittuilupuhe! Mä soitan! Vittuilupuhelin. Antti Turpeinen tässä. No joo, mielen nimi lätkästä. No ei mikään ihme saatana, kun ammatin kuin Turven nuija. No niin, se on ensin ikäsi ja ammattisi. 38 ja myyntipäällikkö. Hetkä ole, haista perse. Se on 72-vuotias kylähän se kuulee, että olin puljuukko siellä vastaan. Etkä mikään myyntipäällikkö, puoti puksu kolkentaa. No se siitäkin on juonut itseäs pehalta. No sano nyt sitten, että haluatko kevyttä, raskasta vai tosi raskasta vittua? Otetaan sitä tosi raskasta vittua. Oi sinä ota tosi raskasta vittua. Mitähän muuta saatat? Et mitään, saatana napina. Perkele, sä tulis tommoset ja kuolis, saatana. Mä oon pannut sun vaivoa. Mikä siinä naurattaa, saatana? Sitä on pannut puoli Helsinkiä, kaikkihan se tiedät. Sanoit, kun ei kotona ikinä saa, kun mies oli... Eikö kartti kestä kuulla totuutta vai? Mikä häiritsee? Mikä vituttaa noin paljon? Perkele! Kop, kop, kop! Sisään! Heitä homma voltti! Mitä muuta Turkuun kuuluu?